No niin, hei Parovaa. Ihan tämmönen pikainen striimi tässä nimeltä Lokkan realiteettiterapia. Niin kuin varmaan kaikki muistatte, niin Junes Lokkahan tuossa napattiin itsenäisyyspäivänä kiinni kadulla kulkemisesta. Ja musta on aika hauskaa, kun Junes on niin kuin tässä mun keississä aina selittänyt, että ei poliisi nyt ketään lavasta, ei poliisi. Kyllä poliisiin voi luottaa, ei ne nyt Janssoni sua ole lavastanut. Miksi Rauman poliisi nyt teki sulle jotain, miksi, kyllä poliisiin voi luottaa. Kävä. Sitten kuitenkin poliisit nappaa Juneksen keskeltä katua vaan kävelemästä kiinni ja heittää putkaa. No kuunnellaan, mitäs mieltä Junes on nyt asioista. Tää on ihan tää Juneksen videokampissa 7.12.2007. Tämä on itse asiassa Tuonen Joutsenen kanavalla. Ihan tämmöinen pieni pätkä. Mitäs Junes on nyt mieltä asioista ja Suomen poliisista? Se pitää varmaan tuota luotettavan median puolelta katsoa, että ketä ne on haastatellut. Ja pieni pätkä. Mutta jos toi on parasta, mihin ne pystyy, eli rikkoo lakeja ja ihmisoikeuksia, sitä vaan. Ei se ainakaan paranna poliisin uskottavuutta mitenkään. Aina tulee näitä ihmisiä, jotka sanoo, että niin, mutta poliisi on meidän puolella, mutta bla bla. Miten? Nyt on Suomi 100, itsenäisyyspäivä. Mä kävelen satana kadulla, niin nämä tulee ja hyökkää mun kimppuun, koska mä en ole pysynyt jollain puistolla, jolla mä olin ollut 1,5 tuntia ja mun piti mennä kuvaamaan yhtä toista juttua. Niin, en mä luota Suomen poliisiin ollenkaan. Mä näytän, miksi joku olisi luottaa. Kuvittelee, että siinä olisi jotain luotettavaa. Voi niitä yksittäisiä tyyppejä, mutta kun se juttuhan menee niin, että niin. Yksittäisiin poliisiin voi ehkä löytyä, joka luottaa, mutta muuten poliisiin ei voi luottaa. Niin, se on jännä. Pieni annos putkaa teki Junekselle ilmeisesti ihan hyvää. Tuli vähän realiteettiterapiaa Junekselle siitä, mitä poliisi tekee ja miten poliisi voi rikkoa lakia, tehdä ihan mitä sitä huvittaa, syyttää ketä tahansa mistä tahansa rikoksesta ja se menee läpi. Ja poliisi ei siitä saa mitään seurausta. Jokohan nyt Junes Lokka voisi myöntää, että minullekin on näin käynyt, kun hänelle on itselleen näin käynyt. Vai vieläkö Junes Lokka elää jossain harhassa? Vai mitähän tämä äijä niin kuin oikeasti nyt sitten ajattelee? Onko se sitten niin, että Junes Lokka? Niin, en mä oikein tiedä. Tähän tästä pitäisi sitten ajatella. Tämä mies on vuoden verran tässä jo inttänyt, että ei poliisi ole Janssonin vastannut, ei poliisi ole tehnyt mitään väärää, ei, Janssoni vaan keksii päästään. Poliisiin voi luottaa, oikeusjärjestelmään voi luottaa, kävä. Niin, onkohan Junes nyt saanut vähän realiteettiterapiaa sitten? Toivottavasti on mennyt perille opetus Junes Lokkalle. Vihdoin ja viimein hän myöntää, että Suomen poliisiin ei voi luottaa yhtään. Niin kuin minä olen sanonut tässä jo vuoden ajan. On se hyvä, että Juneksellekin on vihdoin mennyt järkipuhe ja faktat perille. Vaikka se nyt sitten vaatikin ilmeisesti omakohtaisen kokemuksen Junekselta. Ei mulla muuta. Hyvää yötä.